Minä olen Mika, kestävän kehityksen Eno-verkkokoulun perustaja ja johtaja. Meidän verkosto toimii yli 130 maassa ja siinä on tuhansia kouluja mukana. Me järjestetään joka toinen vuosi kansainvälisiä konferensseja ja tämä yhteistyö Green Star Hotellin kanssa alkoi jo useita vuosia sitten aika useasta syystä. Yksi syy on, että se vihreys on todellista, eli se todellakin ottaa ympäristön huomioon tässä energian säästämisessä. Ja toinen, että se on todellakin edullista samalla. Ja kolmas, että tämä sijainti on aivan loistava keskellä kaupunkia. Tämä ei rajoitu pelkästään tämä yhteistyö tähän täällä yöpymiseen Green Starin kanssa, vaan Green Star on meidän kumppani. Me ollaan tehty yhteisiä projekteja, istutettu puita ja tehty muitakin juttuja. Vaikka ajattelisi ympäristöä erikseen, niin Green Star on hyvä vaihtoehto, koska huoneet on edullisia, säästät huoneiden hinnassa ja huomaamatta säästät myös ympäristöä.